Pitäisikö mä liikkuakin jonnekin? What is happening in here? Nyt jännitetään. Nyt jännitetään. Minkälainen on? Missäs me nyt ollaan? Oskolas. Ai, sielläkö me ollaan? No, vissiin mentiin väärään lentokoneeseen. Joo. Eletään leveästi, mennään tilataksilla. Sitten vaan hotellille. Come on. Kaksi äijää helvetin isossa taksissa. Ui, täällä on lämmin. How I can say thank you, colleague? Jinkuya. Yeah, well. Olipas kapea. Hitatsu. Miten sä sanoit, että samppanokääki on ilmassa ja kahvi ja tee on maksullisia? Joo. Näin mä rekisteröin sen. Pitäisikö mä liikkuakin jonnekin? What? What is happening in here? Oh, that's nice. Nyt jännitys viilistyy minkälainen. Ruggie Pietro, second floor. Excuse me? Ruggie Pietro. Sieltä näyttää sulle. Eikö sulla 2-1? Nyt jännitetään. Minkälainen on? Minkälainen meidän huone on nyt? Oi. Mitä? Tämähän on hieno. Häh? Tää on siistin näkö. Mitäs helvetti? Ei huono. Ilmasto. Näkymät on. No ei oo. Katto kruunukin löytyy ja... Minkäslainen vessa meillä on? Oi. Kyllä nyt hemmotellaan lomalaisia, että... Siis tää on niin kuin 3 tähden hotelliksi ihan jopa niinku yläkanttiin. Hyvä tuli. Kotia vähän sitten muistamisia. Kiivetänkö ylös? Siltäkin. Saadaan sykkiäkin kunnolla aamusta. Ja taas tuli hyvä kuva. Se oli jo 3. hyvä kuva. Siinä on rakkautta ilmassa. Krakovan rakkaus kukki. Nää nyt ne Vavelin kukkulat. Tää on nyt se linna. Napsut pitää miehen tiellä. Tuon ostamaan pullo vodkaa. Pitäisikö semmonen vetää? No. Otammeko huikat? Oliko hyvä? Oli. Euroopotta. Pitäisikö mennä mukaan? Joo, nää on paikalliset persut vissiin. Siinä on ihan tommonen mulkku. Pulppuava mulkku. Mukulamuna. A.k.a. tappi.